Minä olen Dalmatian koira Pongo, ja nyt kerron sinulle tarinani. Voit itse seurata sitä kirjastasi. Aina kun kuulet tämän äänen, on aika kääntää sivua. Ja nyt me aloitamme. Cruella de Vil, Cruella de Vil, on kauheista kauhein ja pelottavin. Jo selkäpiitä karmi muidenkin. Cruella, Cruella, kuin hämähäkki kietoo verkkoi hiin. Sehän on Cruella de Vil. On nainen vainen, aina paholainen. Sen tietää menneet sekä tulevat. Sen tulet huomaamaan, kun sinut kuristaa. Silmänsä nuo läpi tunkevat. Tuo vampyyri on niin voittamaton. Ja kauhulla huomaat, hän luonasi on. Jo pauloihinsa saa hän sinutkin. Cruella, Cruella de Vil. Oli kevät ja asuin Lontoossa poikamiesboksissa kaksin isäntäni Rogerin kanssa. Hän on sellainen muusikon tapainen, säveltelee päivät pitkät. Poikamiespäivämme olivat suoraan sanoen tylsiä. Joten päätin hankkia meille puolisot. Löysin läheisestä puistosta oivallisen parin. Perdiitta oli mitä ihastuttavin dalmaattialaisneito. Eikä hänen emäntänsä Anitakaan ollut hassumpi. Koska Roger on aina omissa musiikkimaailmoissaan, oli minun kiedottava hänet ja Anita talutusnauhallani yhteen, jotta he huomaisivat toisensa. Pyydän anteeksi. No kaikkea sitä. Ei ollut tarkoitus. Mitä ihmettä? Voi sentään, hyvä luoja, kaikista maailman. Ilman minua he eivät olisi ikinä löytäneet toisiaan. Pian heistä tuli mies ja vaimo, ja minä otin Perdiitan puolisokseni. Me olimme kaksi hyvin onnellista paria. Koska Rogerilla oli melkoisen sekava käsitys siisteydestä, eikä Anita jaksanut korjata hänen jälkiään, me palkkasimme Hannan keittäjäksi ja kotiapulaiseksi. Hanna järjesti talomme asuttavaan kuntoon. Ja kaiken tämän ihanuuden kukkuraksi Perdiitta kertoi minulle odottavansa pentuja. Se oli elämäni paras uutinen. Pennut syntyivät ajallaan, eräänä hurjana ja myrskyisenä lokakuun yönä. Hanna oli innoissaan. Pennut ovat täällä! Pennut ovat täällä! Kuinka monta? 15! 15 pentua! Pongo poika, niin se on mahtavaa! Uskomatonta! Sinä vanha veijari! Riensimme kaikki keittiön onnittelemaan Perditaa. Kesken onnellisen hetkemme kuului ovelta pahaenteinen koputus. Perdita säikähti pahanpäiväisesti. Voi Pongo, se on hän, se kamala nainen. Cruella de Vil. Päästä sisään, Hanna. Anita, rakas! Miten voi? Surkeasti kuten tavallista, erinomaisen hirveästi. Cruella, onko tuo uusi turkki? Ainoa rakkauteni kulta, minä elän turkiksille, palvon turkiksia. Missä ne ovat? En jaksa leikkiä, missä ne kuolaajat ovat? Samassa Cruella näki pentumme. Oh, paholainen, ovat epäsikiöitä, ei pilkkuja. Ne saavat pilkkunsa. Odotapas vaan. Ai niin, siinä tapauksessa otan ne kaikki koko pesuen. Sano vain hintasi kultaa. Roger näki, kuinka peloissaan Perdita oli. Ihan tosissaan, riittää jo tämä. Maksan kaksi kertaa niiden arvon. Me emme myy näitä pentuja. Emme yhtäkään. Ymmärrättekö? Hyvä on. Pidä itse pikku riiviösi. Pennut kasvoivat ja saivat laikkunsa. Olivat kaikki erilaisia. Rollo piti syömisestä. On nälkäiti. Kikero ja Pipsa olivat aina pahanteossa. Ja Laikku halusi katsoa televisiota ihan läheltä. No niin, Laikku, pois sieltä. Kaikkien suosikkiohjelma oli Sankari Salama. Jatkuu viikon päästä samalla Salama-kanavalla samaan Salama-aikaan. Sankari Salama voittaa aina.
Sitten oli pienukaisten aika mennä nukkumaan. Mutta ei meitä väsytä. Anita ja Roger vei minut ja Perditan iltakävelylle. Hanna jäi hoitamaan pentuja. Poissa ollessamme kaksi konnaa, Jasper ja Jesper, koputtivat ovellemme. Iltaa, armorouva. Tulimme tarkastamaan piuhat ja nippelit. No emme ole tilanneet tarkastusta. Mutta roistot tunkeutuivat sisään estelyistä huolimatta. Lukitsivat Hannan vintille ja ryöstivät kaikki pennut. Voi mitä minä nyt teen! Ne hultiot varastivat pennut! Kun poliisitkaan eivät pystyneet jäljittämään heitä, Perdita ja minä olimme hyvin epätoivoisia. Ainoa keino oli turvautua hämyhaukkuun. Iltakävelyllämme haukuin viestin puiston koirille, ja ne jatkoivat sen levittämistä. Koko illan viesti levisi koiralta koiralle Lontoon esikaupungeista kauas maaseudun kyliin saakka. Keskiyöllä se saapui Suffolkiin ja herätti Everstin, vanhan lammaskoiran. Kaksi hauka, Jip ja Ruff. Se on Lontoosta. Kissa kersantti Tapsu teki asennon. Kuulostaa pennulta, sir. Totta kai pennulta. Samassa Tapsu muisti kuulleensa haukuntaa Cruella de Villin tilalta. Katso sepä omituista. Kummaa kerrossa. Taitapa olla parasta tutkia. Juoksijalkaa. Kyllä, sir. Heti, sir. Välittömästi. Tapsu ryömi sisään ikkunasta ja näki lattian täydeltä dalmaattialaispentuja. Lähin pennuista kertoi hänelle. Meitä on 99. 99. Lisäksi paikalla olivat koirannappajat Jasper ja Jesper sekä Cruella de Vil. Poliisi on kaikkialla! Teidän on tehtävä se tänä yönä! Kuinka se tehdään? Ihan miten vaan, myrkyttäkää, hukuttakaa, lyökää päähän! Eihän näistä saa kuin puolisen tusinaa turkkia. Sitten tyydymme puoleen tusinaan, on kiire! Ymmärrättekö te? Taitaa tosissaan, Jasper. Kersantti Tapsu riensi kertomaan asiasta Everstille, joka lähetti tiedon meille Lontooseen. Tanskan doki välitti uutisen minulle ja Perditalle, ja me kiiruhdimme lumiseen yöhön. Pian kersantti Tapsu palasi kartanolle. Jasper ja Jesper olivat syventyneet television rikosvisaan, eivätkä huomanneet mitään. Hei, pennut. Paras häipyä, jos aiotte pitää nahkanne. Pennut ryömivät yksitellen pakoon seinässä olevasta reiästä. Juuri kun viimeiset pennut olivat livahtamassa pakoon, roistot huomasivat, mitä oli tekeillä. Hei Jesper, tuolla ne menee! Tän pennut, tulkaa tänne. Ja älkää pelätkö Jesper se tänne. Samassa minä ja Perrita loikkasimme ikkunasta. Muristen ja haukkuen pidättelimme Jasperia ja Jesperia, kunnes kaikki pennut olivat päässeet pakoon. Me kaikki riensimme Everstin ladolle. Ja Perdita ihmetteli pentulauman määrää. Mihin hän tarvitsisi niin monta? Aiko tehdä turkkeja meistä? Se on totta. Koiran nahkaturkkeja. Hän on noita. Paholainen. Mitä me nyt? Meidän on päästävä takaisin Lontooseen. Eversti sir. Valoja tiellä. Rekka tulee tänne. Ne ovat ne konnat. Jasper, Jesper. Seuraavat jälkiämme. Se on totta, Eversti. On paras paeta. Kiitos, kersantti. Eversti, kapteeni. Onnea, bongot! Niin, onnea! Ja älkää pelätkö, pidättelemme niitä viimeisen asti! Jasper ja Jesper menivät suoraan Everstin ansaan. Vanhan lammaskoiran hämätessä roistoja, kapteeni-niminen hevonen potkaisi molemmat konnat ladon seinästä läpi. Roistot linkkasivat kartanolle, missä Cruella jo odotti heitä. Löydämme ne piskit, vaikka etsisimme jouluun saakka! Matkaan! Me taistelimme läpi tuulen ja pakkasen etsien suojaa ja ruokaa. Ystävällinen kokkerspanieli ohjasi meidät lämpimään navettaan juomaan maitoa. Mutta vieläkään emme olleet turvassa. Kuulimme, kuinka konnien pakettiauto ajoi ohi. Perdita oli levoton. Tuolla on Cruella, Pongo. Miten me pääsemme autoon? Samassa keksin idean ja ryhdyin kieriskelemään tuhkakasassa. Pongo! Mitä ihmettä? Katso! Olen labradori! Kierimme kaikki tuhkas, olemme kaikki labradoreja! Siis tahdotko, että likaamme itsemme? Tehkää niin kuin isi sanoo. Tämä on hauskaa! Olen aina halunnut sotkia itseni.
Cocker Spanieli löysi muuttoauton, jonka kyydissä pääsisimme Lontooseen. Perdita ja minä olimme juuri lastaamassa pentuja autoon, kun Cruella ajoi ohi omalla autollaan. Pahaksi onneksi räystältä tippua vesi huuhteli noen turkistani ja Cruella huomasi sen. Ei voi olla. Se on mahdotonta. Nostin juuri viimeisen pennun autoon, kun Cruella ajoi taaksemme. Jasper! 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 Tuolla ne menevät! Pakettiautossa! Cruella kaahasi holtittomasti peräämme. Lopulta hän menetti autossa hallinnan ja suistui tieltä. Cruella kaivautui auton romustaan sättien Jasperia ja Jesperia. Te idiotit! Te hölmöt! Ahoi, te imbäsillit! Illalla Roger kuuli haukuntaa pihalta. Voi Pongo, poika! Sinäkö siinä? Pongo! Pongo! Se on Pongo! Ja katsokaa, niitä on paljon enemmän! 101! Mitä me teemme niillä? Me pidämme ne! Katso, Anita! Pentuja kaikkialla! Tässä talossa! Ostamme talon maaseudulta! Perustamme koirafarmin! Kodeista parhaimman! Oi, Rog, se on ihana ajatus. Siitä tulee sensaatio. Perustamme koirafarmin. On farmimme kodeista parhain. On farmimme kodeista parhain. Me pelmimme päivät ja yöt. Me pelämme varhain, jo haukuntaan tarhain. On leikkiä päivämme työ. Oh, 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 oh